Joo, eli nyt hän Spin to Bay Disco, slow sinkki, ja siinä on runko, ja tuossa tutusti niin kuin ennen, niin otetaan rungon läpi tuo putki ensin. Ja sieltä sulla otetaan tuota piätä tuossa tuollaisessa kupeerassa, ja siihen otetaan sitten tuo putkipaine. Noin. Joo, ja minä aion nyt tehdä tästä diskosta, niin on se musta punaisen, niin mulla on tämmöistä, punaa, miskähän tätä sanoisi nyt? Olisiko vähän tuosta pinki, se on kuitenkin tuommoista kimaletta on tuossa tinselissä, ja se on tuommoinen ihan mukavan näköinen, varmaan aika houkuttomasti kimalettaa peissä, ja sitten sama homma sitten on mustoa tinseli, ja siinä on kanssa tämmöistä vähän kimaalla, että minä en tiedä, että taettuuko se jopa sinisen sävyisessä vähän tuo. Mutta näistä tehdään sitten nyt, niin näistä tehdään se disko. Ja nyt kun häntä osaa lähdetään tekemään, niin sillä on sopivasti, jokainen voi mieluisen tehdä, että paljonko laittaa näitä tinseleitä, mutta sillä on sopivasti, ja otetaan punaista ja mustoa, ja nämä vaan sekoitellaan sitten keskenään, ja näin poispäin. Tuohon pitää sitten nyt vähän lankkoa ensin tuohon peräosassa, mihin lähdetään nyt tätä pyrstöä tekemään. Nämä vaan sormilla sekoitella ja sillä niin mahdollisimman hyvin sekaisin. Ja sitten katsotaan sillä, että ne piät niinku näissä niin, että ne ei ole tasaisia, että ne saattaa sitä keskeltä sitten vejellään pitemmästä, niin sillä epätasaisesti tuolla tuo piätyjä. Noin, ja sitten se vaan lähdetään asettelemaan tähän putken ympärille. Se pitää saada, tämä on minäkin nyt ensimmäistä kertaa tätä diskoa tien, niin tämä kohta ehkä se haasteellisin osuus, kun tämä pitää saada nyt tasaisesti tähän koko putken ympärille tasaisesti tämä nippu. Ja siihen pitää sijoittua se. Sitten ruvetaan kieputtamaan. Sitten kun se on tuossa tasaisesti, niin sitten voi lähettää varovasti sitomaan. Tuohon minä tärrätän nyt vielä solomun lopuus ympärille. Minä katkaisen langa. Ja nyt minä katson, että se on siitä suht tasaisesti ympäri. Tuolta varmistan vielä, ja sitten sivellään siihen, varmistetaan se sijoit sitten tulla pikaliimalla. Sivellään ympärissä. Minä laitan tähän videoon vielä Eomerin tekemä ohjeen videon, missä ne sittoo tuon spintupäin. Ramsundi taas siellä, mikä ramiko se on, niin sittoo siellä, niin laitetaan siitäkin linkki tähän, niin sieltä voi katsoa, että minä sijoin itsekin tätä ensimmäistä kertaa. Ja tässä ei tarvitse nyt kun on sijoittanut, niin katkoon näitä mitenkään, että tietää niin tätä tietä, että nämä taipuu sitten kun kalastaa ja näin, niin nämä tullaan taipumaan tämä koko setti nyt tänne taakse. Että vaikka ne tällä hetkellä niin tuosta tuolla kääntyy, niin ne sitten ajan myötä tuosta niin lähtee kalastelemaan, niin tullaan taipumaan. Joo, ja nyt on tehty seuraava nippu ja musta ja punaista tinseliä sekaisin. Nyt lähdetään tämä keskiosa sitä omaa, ja siihen osa lankkoa on laittanut valmis tuohon keski siinä uraan, ja nyt tämä pitää saada tuo tämä tinselin nippu tästä nyt kanssa samalla lailla niin tasaisesti ympäri.
Ja sitten kun se näette, että se on tasaisesti ympäri, niin sitten voi langalla tuo sijoittaa siihen. Ja sitten tämä varmistetta vielä sipellän pikaliimo tuossa ympäriis. Ympäriinsä tuikkaillaan siihen tuossa pikaliimo, niin se pysyy sitten kiinni siihen. Sitten on vielä tämän kärkiosan tekeminen. Ja se aloitetaan kanssa, niin pistetään sitä lankkoa ensin sinne pohjalle. Ja tässä kannattaa tosiaan olla, jotta niin kuin pyykkipoikia, tai jotta millä saat nuo tinselit veettyä tänne taakse nyt, että mulla on tuommoinen joku juttu tuossa, minkä löysin, mutta mä olisi hyvä saada tämä kaikki veettyä tänne taakse, että ne ei ole sitten tuossa tiellä, kun sittoo tätä ja laittaa näitä juttuja. Ja sinne tuossa samanlainen nippu viimeisenä, ja tämä nippu niin sijoittaa sitten ihan keskeltä, että nämä piät vielä olisi saman mittaista, tuosta mahdollisimman keskeltä sitten laitetaan. Sijoittaan tämä kiinni keskeltä nippua. Sekin koitetaan siihen mahdollisimman tasaisesti vähän ympärille. Sitten vaan lankoa ympäri. Tämä disko on ehkä itsellekin ollut nyt niin haastavia sijoittava, että haastavia on ehkä tämä disko. Että siihen lopuu sitten tosiaan se pikaliimatu asia. Ympärisen, niin se siihen jämähtää sitten se lanka ja sijous kunnolla kiinni. Joo, ja sitten lopussa siihen laitetaan se hattu ja pää kärki laitetaan kiinni ja sytkärillä sulatetaan sitten se putkenpiä tuossa semmoisessa. Sulatetaan siitä ja käytetään vielä tuossa neulassa sitä, että se varmasti on läpi reikä siitä sitten. Musta, punainen, vai miskä tätä nyt voisi sanoa, tuommoinen musta ja punaisen tuommoinen. Siitä kun ne tasoittuu nyt vielä nuo tinselit alaspäin tuolta taippu, niin siitä se rupeaa muokkautumaan. Sitten seuraavassa voidaan käydä katsomassa sen tämän uintia, miten se uipi.